Sitä aloitetaan nyt sitten askarteluhommat taas. Katsotaan ketä tänne on tullut. Siellä on joku hälytakkinen jo tullut tonne mettään. Katsotaan. Siellä on joku homma nyt. Mitä sulla nyt tässä on mielenpäin? Pihapuun kaato. Siinä on monihaarainen puu. Kaikki nuo kolme. Kaikki mitä lähtee. Otetaan tästä nämä. Joo, otetaan pois eestä. Nämä. Joo. Ne on siinä eessä. Pitäisikö jättää tuo yksi? Tää on tosiaan ihan mätä tää runko tässä. Siellä on sieniä ja muurahaispesää ja kaikenlaista. Se on halennut pitkälle matkalle, että aika vaaralliset puut tässä pihassa. Kaltevuutta on kuin Pisan tornissa. Mennäänkö ottaa se iso puu ensin? Mennäänkö isoimmista aloittaa? Tämä ekana tästä. Just, joo. Sehän menee helposti. Se menee helposti. Joo. Sehän oli ihan suhteellisen terve. Meinaatko niin? Saatiin kiinni sekin. Se voi kiepsahtaa se oksa muuten. Mitähän tästä tullut? Mä vähän kyllä pelkään pahinta. Pääsenkö mä tuohon käsiksi? Niin, ja se kiepsahtaa muuten siitä. On nyt. Joo, joo. Metsuri Paavo, puusta putos taas. Hyvin putos. Veeveri, kun ei tuo kiipeäminen enää ole se paras. Ei oo parasta hommaa. Niin. Tai onko se pakko kiivetä? Vedät juuresta poikki. No kun se, jos se on lahva, niin se lähtee minne sattuu. Niin, on siinä sellainen elementti. Niin. Niin se kun saisi tuosta muutamasta metristä poikki, niin... Joo, aika hankalalta kuulostaa. Ja vaaralliselta, sanotaanko näin. Mihin suunnitelmaan sä oot päätynyt? Kyllä mä ensin muutaman oksan tuosta katkasin. Meinaatko oikeesti? Joo. Kyllä hirveän hyvä sähkösä. Tai siis akkusä. Joo, ja se on sellainen Versacat chain. Ai jaa. Joo, se on ihan erikoishyvä. Oregoni. Oli kyllä hyvä ostos. Tuleekohan meillä tätä alas?
Tänne ruoka. Ei se kyllä oikein hyvä tänään. Se tulee sulla rintakehään, se puu siitä. Anna olla. Se tulee oikeesti sun päälle se oksa. Uskaltaisit kivetä ylös, niin Joo. katkas se sit kato tuo latva ensin. Niin. Eikä sitä kun sitä pitää ruveta kokeilemaan. Kokeillaan, että miten meidän käy. On se tehokas kaveri tuo Paavo. Hommat hoituu. Voi, että näistä lähtee hyvästi tulipuuta, kun nämä Kyllä. vähän kuivastaa. Saunotaan monta kertaa. Kyllä. Ja sitten tämä, Päävastus. mihinkähän se muuten yltää nyt? No tuosta välistä vaan. Täh? Tuosta välistä vaan. Tää eikä se haittaa, tuo sireeni uudistuu niin nopeasti, että ei haittaakaan. Tämähän sitten on easy peasy. Tämä Ei vaan tosta mä mennä, sopi suoraan tuohon mennä. niin suoraan saa mennä. Nyt se vähän niinku tuohon mennä. Joo, ei ole lahoa näkyvissä. Se on hyvä suunta. Tehdään askelma vähän niinku Sami Hytönen. Ai jaa, askelma. Mikä se on? Otetaan kumppia vähän lyhyen. Joo. Kumma kun ei ole kukka nauloja tähän lyönyt. Niin, Yleensä nämä on täynnä nauloja. pihapuu jätetty rauhaan. Se katuu komeasti. Se on siinä. Siinä makaa. Hienosti rutisee. Mukava pölkky, niin kokeillaan miten se Taavetti halakas suusta. Joo. Saadaan viritettyä se ensin, se on aika homma sekin. Eikö tämä näe tulipuusta? Joo, kaikkeihän tästä mikään on. On tässä kyllä kestävä akku. On Montako jo. sulla pitäisi 30 senttiä? Joo, se saa olla vähän pitempi. Tämä ei kyllä niinku bensasaasta kyllä enää häppää. Ei, Tämä on joo. niin tehokas tuo. Ei haise, ei metelee. Tuomio pistetään Taavetin. Joo, Kokeillaan miten se halakii. sehän rusahtaa mukavasti. Siis tästähän saisi sirkkelillä ihan... Ihme, ei sillä mitään On lahoa. täällä on. Onko?
On Se joo. on se aika laho. On se joo. Onhan se tosiaan lahonnut tuosta punaiseksi mennä. Muurahaiset on innossa. Uutta asuntoa. Se tuli muutto nyt. Tää on vähän videopätkää nyt koirastakin. Tuo siihen. Ei siihen istu. Etkö istu? Etkö? Onko se mukava olla? Onko? Äijänkö?